alkaa hyvin mielenkiintoinen, sanotaanko ehkä poliittisin kukansidonta, mitä mä olen ikinä nähnyt. Mun kaverina tässä on Katri Kummerus, joka on tämän alan ammattilainen. Kerrotko vähän itsestäsi? Joo, ihan sille lyhyesti, eli floristimestari, floristiikan kouluttaja, opettaja ja virallinen tuomari, kilpailutuomari ja sitten arvioija myöskin. Teillä on siinä edessänne tuollainen astia, johonka on valmiiksi laitettu jo teitä varten kiinni tuollainen oasiskukkasieni, joka on ollut vedessä, eli siellä on vettyneitä sieniä siellä jokaisella, eli ei tarvitse huolehtia siitä, että kuinka kukat sitten saavat vettä. Ja se on vielä vahvistettu tuollaisella ankkuriteipillä, että kenellekään ei käy sillä tavoin vanhanaikaisesti, että sitten se asetelma kippaa sieltä astiasta ulos, että olemme miettineet kaikkea. Tämä asetelmaa tekee, niin sitten laitetaan täyslaudellinen. Joo, no kyllä oikeastaan sillä lailla, että jos mietitään sitä, että mistä niin kuin nyt tälleen oikein ammattilaisten tekemät kimput ja asetelmat syntyy, niin siinähän täytyy kyllä käyttää mahdollisimman monipuolisia kukkamateriaaleja. Eli se, että valitaan sinne eri sävyjä, erilaisia muotoja, pieniä ja suuria materiaaleja ja erilaisia pintatekstuureja. Niiden avulla saadaan semmoinen mielenkiintoinen kokonaispaketti tehtyä. Et kyllä niin kuin silloin, kun tehdään sidontatöitä, niin se vaatii niin kuin vähän enemmän sitä niin kuin lajien kirjoa linja tuonne ulos. Plus se, että siitä tulee hieno vaaleavihreä sävy tänne pintaan. Eli tässä löytyy myöskin tätä väriharmoniaa. Et sulla on ihan selkeästi täällä lähisävyharmonian kautta lähestytty näiden värien yhdistelyä. Ja radiaalinen näyttää olevan myöskin, että kyllä sulla tuo asetelmanteko näyttää ainakin jollain tasolla olevan hallinnassa. Kyllä tässä ihan selkeästi niin kuin nyt tästä floristisesta näkemyksestä on löytynyt voittaja tähän kilpailuun. Ja kuten sanoin, niin kaikki on erittäin hyviä töitä ja kaikki ovat tehneet parhaansa ja se on riittänyt tässä tapauksessa. Mutta silti sieltä nousi yksi asetelma ylitse muiden. Ja se on tuolla Persail-asetelma tuolla sivussa. Elikkä siellä reunalla Terhin asetelma otti voiton. Heti alusta kun lähdettiin, heti ensimmäinen löi muun kurkkuun kaikille muille. Onneksi olkoon!